Morjesta! Ja tervetuloa tänne Jalkasten Gruiselle. Me ollaan siis kurkattu venekausi, nimittäin vene on laskettu vesille ja me lähdettiin tekemään nyt kevään ensimmäistä veneretkeä. Täällä seilaillaan. Missäs me seilaillaan, Juha? Me ollaan täällä Vasikkasaaren edustalla ja tää Vasikkasaari sijaitsee Espoossa. Ja tää on aika kiva paikka. Täällä on hyvät grillikatokset ja hyvät laiturit. Ja vessat ja suihkutkin itse asiassa löytyy. Niin me ajateltiin mennä grillaamaan makkaraa sinne. Eli tuonne. Vähän hiljaiselta näyttää. Kesällähän täällä on hirveä tungos, mutta ei oo tänään. Näyttäisi olevan tilaa. Joo, yksi vene vaan meidän lisäksi. Aikasi keväällä, niin saadaan olla aika rauhassa ja vielä hirveästi veneet liikenteessä. Ja mitäs tää vene nyt on ollut pari vuotta, pari kesää? Ja viime kesänä ei hirveästi tullut veneiltyä, koska kelit oli vähän kurjat, oli aika kylmää ja sateista ja tuulista, niin pari kertaa tarvittiin käydä, mutta sitä ennen kyllä käytiin paljon veneilemässä. Toivottavasti tänä kesänä on lämpöisempää ja paremmat veneilykelit, niin varmasti veneillään paljon ja kuvataan ne myös. Mä luulen, että taidaan olla merisairas. Ja mitäs toi parkkeeraaminen tonne saareen onnistuu? No mä tarvitsisin tässä nyt perämiehen apua. Sä voisit olla tossa peräköydessä ja mä hoidan toi etuköyden ja ohjauksen. Okei, let's do this. Let's do this. Sit katso, että se pressu ei mene sinne niin kuin tonne sivuun, niin että se saa pääsee pyörimään se kahva sinne. Okei. Okay. Kato sitä, tajut sen. En tiedä missä puhuu. Ihan sama. Katsotaan meneekö ykkösellä. Tää joo. Jee, perillä ollaan. Hyvin meni. Onko Jule kivaa? Onko hauskaa? Sä et oikein varmaan muista viime reissua, kun sä oot viime kesänä ollut. Siitä oli pitkä aika. Niin. Pitää. Joo. Pitää. Mitä? Joo. Ei puto sinne, kun ei mene ihan reunalle, niin ei puto. Ai, tuolla joutsenia. Tuli miten muuten mieleen noista joutsenista, että me oltiin tuossa yksi päivä kuvaamassa aika hauskaa uutta YouTube-kanavaa. Semmoista avausjaksoa siihen, niin käykääpä katsoa semmoinen kuin Villit kävyt. Mä voin linkkaa sen tonne kuvaukseen vielä, mutta ensimmäisessä jaksossa me käydään etsimässä kyykäärmeitä Helsingissä. Ja muistakaa myös käydä tilaamassa se, koska myös jatkossa on tulossa sinne kaikki luontoaiheisia videoita ja varmaan paljon muutakin. Mäkin seikkailen niissä jatkossa myös. No niin, täällä on tää grillipaikka. Ei mennä kuin 20 sekuntia, niin tuli on valmis. Oho, saattaako nopea? Tulentekijä Juha Jalkanen! Tule niele. Niele vähän tulta. Mitäs Julia löysi sieltä? Ampuu. Ampuu. Meillä on herkkueväät mukana. Täällä on näköjään myös varmaan viime kesältä jäänyt ketsuppi ja sinappi. Onneksi otettiin oma ketsuppi, luoma ketsuppi mukaan. Okei. Okay. Tässä meillä on tänään elää. Nyt tulee tämmönen unboxing Lidl-bussi. Ei ole tehty yhteistyössä Lidlin kanssa. Täällä on näköjään Julian synttärilahjaksi saamia maksuja. Täällä on myös Bamsko. Niin nyt on fitness-grilli. No ei, on täällä kanssa sit tällaista juustogrillimageria. Ai. Grillimaisteri. Tää on vesi tulee kieliin. Ihan herättää. Täällä on vähän Julialle smoothie. Voi muuten. Ja vähän limpaa. Tai tissue. Makuvissyä. No niin, eri vimpa. Ei ehkä niin paljon sokeria. Sinappi. Eipä täällä sitä ole ketsuppia ja sinappia. Mä oisin selvinnyt pelkällä sinappia, ei kun siis ketsuppilla, mutta se tarvitsi jo. Mä olin kyllästynyt ketsuppiin. Täällä ei ole ketään, paitsi tuolla oli joku tyyppi. Yksi tyyppi, kun mä saan. Mut siis kesällä täällä on aika paljon, että välillä on ihan tässä grillikatoksessakin ruuhkaa. Nyt ihan kiva tulla tälle, ettei ketään. Private island. Joo, Espoossa on aika monta tällaista saarta itse asiassa, jotka niin kuin Espoon kaupunki on järjestänyt tämän just kaiken näköistä grillikatosta ja venelaituriin. Ja tässä tämä on tosi hyvin varusteltu saari. Vessat, suihkut, sitten täällä on kahvilaa, mikä nyt kyllä vielä varmaan auki.
Ja kesäisin siellä kahvilassa on myös jotain tyyliä lampaita. Se on semmonen ihan hyvä ravintola. Mä en kyllä syödy siellä. Mut se näyttää tosi hyvä ravintola. Se näyttää hyvältä. Siellä on lampaita. Pääsee myös yhteysaluksella. Ei ole pakko olla omaa venettä. Ja sellaista. Semmosta se sekoilu. En paljon muualla käydä, paitsi siellä yhdessä kaukaisessa saaressa, mikä se on se Kaappare. Kaappare. Se on aika kaukana ja sitten siellä ei oikein ole mitään. Siellä on vaan bajameja. Se on vaan kauempana. Tän on helppo tulla. Siellä on puuseet. Täällä on vesilässä. Saattaa kyykäärmen pylly. Täällä ei saa kyykäärmettä pylly. Ei voi tietää. Kyllä ne ui tänne saareenkin itse asiassa. Joo, nyt ollaan kotimatkalla taas ja olipas kiva käydä tuolla saaressa. Kyllä. Tuli ihan sellainen kesäfiilis. Joo, oli kyllä kiva käydä tälleen ensimmäistä kertaa tänä keväänä. Mutta joo, tosiaan aika lähtee nyt kotiin, kello on 7 ja alkaa kohta iltatoimet. Ja mä luulen, että kesän mittaan on tulossa varmasti lisää veneilyvideoita. Kannattaa siis tilata kanava, jos kiinnostaa veneilyvideot ja vähän muutkin videot. Tehdään muutakin kuin veneellä sekoillaan tai jotain. Sikoillaan kaiken näköistä. Muistakaa painaa peukkoa, jos tykkäsit veneilyvideosta ja haluatte nähdä lisää meidän veneilyretkiä. Ja me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjens! Se on morjens!